unohda perinteinen kinkku, koska tänä jouluna me tehdään suussa sulavaa nyhtökinkkua. Helppo resepti ja herkullinen lopputulos. Ota kinkku lämpeämään huoneen lämpöön puoleksi tunniksi ja laita samalla uuni päälle 200 asteeseen. Puolen tunnin kuluttua laita kinkku uuniin ensin puoleksi tunniksi. Kun kinkku on ollut uunissa puoli tuntia, pienennä lämpötilaa 125 asteeseen ja anna sen paistua kinkun koosta riippuen 2 tuntia per kilo. Tässä kohtaa voit myös ottaa kinkun päältä verkon pois, sitten nosta kinkku varovasti uunista pois ja ala nyhtää sitä 2 haarukalla. Lisää valitsemaasi chilikastiketta, kuten jouluisen maun tuomiseksi kuumaa joulua, BBQ-kastiketta sekä reilusti ketsuppia. Sekoita ja lisää takaisin uuniin vielä puoleksi tunniksi. Sitten suussa sulava nyhtökinkku on valmista, jonka voit tarjoilla joulupöydässä tai perunoiden kanssa. Hyvää joulua!